A cool fact about Finns. We love ice. We also love fishing. So, naturally, the thing we love the most is ice fishing. Unfortunately, there's not too much ice in Finland during the summer. So, we use the next best thing. Styrofoam! Mutta nythän se tämä tyroksi on kesällä kyllä hyvä, että saapi olla vaikka shortsit jalassa, jos tykkää olla täällä. Tämä on paljon pehmeämpi varmasti. Reikäkin on valmiina nyt, jota ei tarvitse sitäkään tehdä. Minä en talvella pilki ollenkaan. Minä olen kesämies vaikka. The 14th annual World Championship in Summer Ice Fishing took place in Pudasjärvi, Finland. Ehdottomasti se on erittäin korkealle arvostettu CV:ssä, jokaisen CV:ssä. Niin jos voi sanoa, että on kesäpilkin maailmanmestari, niin varsinkin jos haluaa CV johonkin hulluuteen, niin ehdottomasti. 12 kalaa. 12 fish. You might think this is silly. We respectfully disagree. Eikö tämä suomalaista viisautta, kun ovat keksineet tämmöisen? Täällähän on maailmassa paljon hullumpiakin hommia. Miltä näyttäisi? Erittäin hyvää illanjatkoa teille ja tervetuloa huomenna. Pilkkiät ovat rotu sinänsä, että heille kaikki on mahdollista.